Yhdysvaltalaismedia kertoi keskiviikkona, että myös Venäjän presidentti Vladimir Putinin tyttäret ovat joutumassa myös pakotteiden piiriin. Ja Putinilla on siis kaksi tytärtä Aeroflotin entisen lentoemännän Ludmila Putinan kanssa. Ludmila Putina matkusti Putinin kanssa virkamatkalla niin todella harvoin. Ja presidentti sitten erosi pitkäaikaista vaimostaan vuonna 2013. Ludmilan uskotaan asuvan uuden miehensä kanssa tällä hetkellä hulppeassa kartanossa Etelä-Ranskan Angletissa, joka sijaitsee siis lähellä Biarritzia. 35-vuotias Katerina Tihonova sekä 37-vuotias Maria Vorontsova ovat siis pariskunnan tyttäriä, ja kumpikaan heistä ei enää käytä tuota Putinin sukunimeä. Käsitellään seuraavaksi sitten vähän näiden kahden tyttären taustoja ja sitä, missä he tällä hetkellä ovat. Putinin ensimmäinen tytär Maria valmistui Moskovan valtioyliopistosta vuonna 2011 ja myöhemmin väitteli sitten tohtoriksi. Vorontsova meni myöhemmin naimisiin hollantilaisen liikemiehen Jorrit Fasenin kanssa ja heillä on yksi yhteinen lapsi tiedettävästi. Pariskunta asuu valtavassa kattohuoneistossa tuolla Hollannin Voorschotenissa. Vorontsovan uskotaan kuitenkin jättäneen Hollannin taakseen vuonna 2014 ja palanneen sitten myöhemmin Moskovaan. Vorontsova lähti Hollannista sen jälkeen, kun tämä Amsterdamista lähtenyt Malaysia Airlinesin kone ammutti alas Itä-Ukrainassa. Tällöin Hollanti vaati, että Putinin tyttären pitää poistua maasta. No, sitten toinen tytär, Katerina. Hän on entinen kilpatanssija ja hänellä ei tiedettävästi ole merkittäviä tieteellisiä ansioita, mutta hänen uskotaan johtaneen muun muassa järjestöä, joka on suunnitellut yli miljardin euron arvoista uudistusta Moskovan valtion yliopistolle. Tihonovin puolison uskotaan olevan Kirill Samalov. Samalovilla on noin 2 miljardin dollarin arvoinen omistusosuus kaasu- ja petrokemikaaliyhtiöstä ja hän on Putinin pitkäaikaisen ystävän poika. Aktivistit iskivät Samalovin omistamaan kartanon Ranskan Biarritzissa sen jälkeen, kun Venäjä aloitti sodan Ukrainan kanssa. Sitten vielä pitää mainita kolmas nimi. Nimittäin Aleksei Navalnin säätiö sekä venäläinen uutissivusto Projekt selvittivät Putinin entisen siivoojan taustoja. Ja eteen tuli mielenkiintoista tietoa. Lähteiden mukaan Krivonok olisi saanut lapsen vuonna 2003 ja tämän isä olisi mahdollisesti presidentti Vladimir Putin. Luisa Rozova-nimisen nuoren naisen syntymätodistukseen on merkitty nimi Vladimirovna, joka tarkoittaa Vladimir-nimisen miehen tytärtä. Instagram-profiilin perusteella Rozova elää todellista luksuselämää ja hän kuitenkin joutui sulkemaan Instagram-tilinsä tuon Venäjän hyökkäyksen jälkeen. No, pakko mainita myöskin tähän aiheeseen liittyen se, että Putinin huhutaan pitävän tämänhetkistä rakastajaansa piilossa tuolla Sveitsissä. Ja tämän henkilön nimi on tosiaan Alina Gabajeva, joka on moninkertainen rytmisen kilpavoimistelumaari ja olympiavoittaja. Gabajevan ja Putinin läheiset välit ovat tuottaneet pitkään ja heillä on huhuttu olevan jopa yhteisiä lapsia. Ja vuonna 2019 siis huhuttiin, että Gabajeva olisi synnyttänyt kaikessa hiljaisuudessa kaksoset sveitsiläiskaupunki Luganon yksityissairaalassa. Sveitsin viranomaiset on kiistänyt tiedon, että Gabajeva olisi tällä hetkellä Sveitsissä ja Vladimir Putin on ylipäätään kiistänyt kaikki huhut liittyen Gabajevaan.